Kiva. Otetaanko kuvia vai jutellaan vaan? Jutellaan vaan. Minkä takia sä ryhdyit kokoomukseen mukaan? Silloin kun mä ryhdyin, Joo. eli siitä on hirveän kauan aikaa, Joo. niin silloin ihan päällimmäisenä oli oikeastaan kansainväliset asiat. Eli silloin oli niin sanottu kylmä sota, eli oli toisaalta tämmöinen kommunistisen diktatuurin blokki, jota Neuvostoliitto johti, ja se miehitti näitä naapurimaitaan, käytännössä Puolaa ja Unkaria ja muuta. Ja Suomessa sitten kommunistit puolusti niitä. Ja sitten oli tämmöinen läntisen demokratian blokki, missä oli Yhdysvallat ja Länsi-Eurooppa ja muuta. Ja mun eka valinta oli oikeastaan se, että mä haluan tukea demokratiaa ja ihmisoikeuksia, vastustaa kommunismia. Ja silloin nuorison piirissä niin kokoomusnuoret oli se porukka, joka vastusti kommunismia. Ja sitten taas nämä muut nuoret, siis poliittiset nuorisojärjestöt, teki yhteistyötä näiden stalinistikommunistien kanssa, niin sitten se oli aika luonteva valinta. Ja sitten just se, että kokoomusnuoret niin kannatti tätä niin kuin tämmöistä länsimaista demokratiaa, mihin kuuluu yrittämisen vapaus ja sananvapaus ja kaikki, mitkä nykyään on, voi sanoa, yhteisiä tavoitteita kaikille, mutta silloin oli tämmöinen tilanne.